Huomenta päivää. Käsitelläänpäs nopeasti hyvä kuvausasento ja sellainen tukeva ote tuosta kamerasta. Se nyt on aika lailla oleellista, jos meinaa saada teräviä kuvia. Tokihan kuvavakaajat on olemassa, mutta ei nekään nyt ihan mahdottomiin pysty. Ja hyvä se nyt on oppia, että millä pitää kunnolla kiinni, niin ei sitten tarvitse olla tekniikan varassa niin paljon. Nykyään monessa kamerassa varmaan tulee mielellään käytettyä sitten sitä näyttöä, että sohitaa tuolla ja ylös ja alas ja vaikka minne. No kyllä se tietysti toimii, en mä nyt sitä sano, että se huono on, mutta jos haluaa oikein tukevan otteen sitä kamerasta, järjestelmäkamerasta, niin varsinkin. Nämä nyt kuitenkin painaa jonkun verran, niin tämä vanha perinteinen tapa on kyllä ihan hyvä. Lähinnä nyt sen takia, että kun sen nostaa ja katsoo tuolta läpi, niin se tulee tuettua tuohon ottaa kiinni ja näin ollen huomattavasti tukevampi kuin ihan vaan pitää paikallaan tai tällä. Tämä on äkkiä sellainen huono asento siinä mielessä, että se rupeaa väriseen ja juurikin tämän painon takia. Pokkareissa se nyt ei sitten ole niin kevyitä ja kännykkäkamerat ja muut, mutta nämä järjestelmät on vähän tämmöisiä painavia yleensä. Mikä tässä on sitten on se kaikkein tärkeintä, niin on se, että jos nyt sivusta tätä katsellaan, niin yleensä nämä nyt on oikeakätiselle suunniteltu nämä systeemit, niin vasen käsi tänne objektiivin alle. Se toki ottaa tännekin kiinni pohjaa, mutta siis lähinnä niin, että käsi ottaa nyt täältä objektiivista kiinni. Ja sitten tämä käsi, tässä nyt yleensä on jonkinlainen kahlo lyöty, niin se ottaa tästä ja sormi tuossa laukaisimalla. Tästä saadaan nyt kaksi tukipistettä tälle, eli tämä käsi ja sitten tämä. Ja nyt kun se nostetaan tuohon ottaan kiinni, kun tuosta läpi katsotaan, niin saadaan tuolta se kolmas tukipiste. Ollaan siis tällaisessa tilanteessa. Tämä on erittäin tukeva asento jo sitten heti valmiiksi. Ja kädet kun pitää vielä vartalossa silläkin, ei nyt tietysti rupea painamaan, mutta kuitenkin, että ei ole sitten mitään ihmeellisiä asentoja, niin se on aika vakaa se asento siinä vaiheessa. Kolmesta pisteestä kun tuetaan, niin se on sitten, oliko se nyt fysiikkaa vai mitä oli, mutta aina tekussa oli ainakin opettaja, joka aina toisti jatkuvasti, että kolme pistettä muodostaa tason, ja kun se, mikä se nyt on, massakeskipiste on siellä pisteiden välissä, sen yleensä on se jonkinlainen kolmio, niin silloin se on jo luonnostaan tukeva, se ei sitten pääse heilumaan, ellei sitten tietysti vedetä tukipisteiden yli sitä, mutta näin se niin kuin periaatteessa toimii. Tämä on nyt se vaaka-asento oli siis näin, mutta sitten kun kamera käännetään, niin sehän menee näin, ja jos ei ole erillistä pystykahvaa, nyt toi hihnakin, jos et muuten kannattaa olla aina kaulan ympäri tuolla. Niin tässähän nyt käy niin, että jos sitä kääntää kameraa ja laukaisia on edelleen tuolla, niin vaakakuvasta pystykuvaan, niin tämä ei ehkä ole hyvä kaikille. Tässä tulee vähän ergonomisia ongelmia. Jotkut kääntää sitä toiseen suuntaan, mutta niin kuin näkyy, niin ei tämä nyt oikein ole yhtään se parempi. Jollekin voi olla parempi, sitä nyt voi kokeilla itse, miten on, mutta sen takia mä suosin tällaista, niin kuin näillä on pystykahva, akkukahva, mikä tämä nimi nyt sitten on. Niin tässä pääsee hyvin välttämään nyt sen ongelman, että tämä kuvauskäsi ei kierry mitenkään. Nyt kun on pystykahva tuossa tai akkukahva, mikä se nimi on, niin käsi on edelleen tässä samassa asennossa ja täällä on yleensä toinen laukaisijakin just sitä varten. Tällä saadaan sitten pystykuvassakin hyvin tukevaa ote näin. Tämä nyt tässä näin yksinkertaisesti ja lyhyesti tukevasta otteesta. Ja jos ei nyt äänitasot ole ihan mahdottoman huono ja jos mä nyt onnistun kuvan käpistely, ei kun videon käpistelyohjelmassa tekemään, niin siirrytään ulkotiloihin hetkeksi aikaa, niin katsotaan vähän laajemmalti, mitä se sitten on nuo jalat ja muut. Siirrytään ulos. Sitten tämä ote tässä seisoma-asennossa, joka on kaiketin yleisin asento, niin jalat voisi olla lievässä
vaara-asento mikä tahansa, että ei olla ihan näin, mutta ei nyt liioitellakaan kuitenkaan. Silloin on hyvä olla. Otetaan tällainen asento ja sitten niin kuin tuossa jo aiemmin oli, niin tukeva ote kamerasta ja tökätään se tuohon ottaa kiinni, niin se pitäisi mennä sillä sitten. Näin. Sitten otetaan tällainen istuma-asento tai miksi tätä nyt sitten kukin haluaa sanoa. Ideatasoa tietysti, että kantapää täällä ottaa takapuoleen kiinni ja jalat on tämmöisessä kulmassa, niin saadaan tukeva asento ja kamera ja me itse ollaan niin kuin tässä, niin ei päästä keikkaamaan mihinkään suuntaan. Kantapää voi toki olla vaikka tälläkin, jos se tuntuu helpommalta, jos tuo kantapää ottaa tuolla kiinni, ettei se ole pystyssä, mutta se on sitten taas jokaisen makuasia. Sitä voi kokeilla, miten se itselle toimii. Sitten kun on saatu tukeva asento ja jos on hyvä olla, niin nostetaan kamera jälleen tästä ja tähdätään ja otetaan kuva. Sitten voi käyttää näitä lyhtypylväitä tai jotain muutakin, jos haluaa tukea kameraa, jos ei muuta keksi. Esimerkiksi tässä tapauksessa pystykuvassa tämä onnistuu hyvin, kun lykkää kameran tuohon ja tuolta kiinni ja sitten tökätään jo tuosta ja otetaan kuvaa. Tämä menee nyt tämmöisestä pylvää halailuksi, mutta ei se mitään, jos kuva on hyvä, niin kaikki on hyvin. Eli tästä näin sitten tulee.